Nyt vaan pidän näin ja kuvaan näin. Millä mä pidän? No niin ja niin. Lasketaan ihan noloa. Tänne päin. Kuvaan Eetuun päin nyt vaan. Tästä soppasko tää? Ei, kun se kuvaa koko ajan. Täällä on kamera ja se kuvaa koko ajan. Suu auki mun. Kun mä pain... Onneksi täällä on meidän jääpallokin joukossa. Eetu, suu auki nyt. There's no backing down. Hello Eetu. Näin otetaan Eetua. Kyllä mä laitan toi lasia mun hampaissa, niin... Ei kyllä mä... Ei ole. Mä kyllä se meidän alkoholituulos on suurta, mutta Ei jumalauta. suu auki, antaa mennä nyt, et voi enää. Mitä helvettiä? No mä juotan Eetua. No miksi sä otit ette tämmöstä? Ei vittu, mulla on perseessäkin jotenkin. Mitä helvettiä? Ei jumalauta. Mulla kato. Eetu oli mun... Oi vittu, kyllä tää on ihan... Lapsellisia. Lapsellisia. Täältä tulee. Eetu, suu auki saatana. Kyllä säkin vittu harvinaisen hölmö ole. Ihan tosi ole vai? Siinä. Ja näin me juotetaan Eetua. Lesbiä se on kaikkein parasta. No mä luulen, että Oppailla ei oo paljon mitään. ei. Ei. Mä luulen, että menette niinku johonkin saamaan jotain videoa, mutta ei. Se oli niinku kertiltä. No sen takia me kuvaa tarvittiin.